Se on taas moro. Tällä kertaa tällaista moponäyttelyä. Ensi videossa tulee sitten mönkijän näyttely. Mutta se mönkijän näyttely tulee silloin vasta kun mulla on 20 tilaajaa. Ja 20 tilaajan jälkeen rupeaa tulemaan niitä korjausvideoita tuosta mönkijästä. Ja joo. Eiköhän aloitetta. Siinähän se on. Mopo. Siinä mopo. Karvisella on mopo. Mitäköhän tuokin tuli? Kuitenkin. Aloitetaan. Siinä on erilainen rengas. Siinä pitäisi olla samanlainen mitä tuolla iissä. Mutta tämä takarengas silloin poksahti. Takajarru ei toimi, katsokaapa vaikka. Ei tapahdu mitään. Tankki. 2-tahtitankki. Moottori 50 cc. 2-tahtisekin. Sitten täällä on, mikä se oli, kaasupakokytkin vai mikä se oli, en muista. Siinä mennään ketju sitten tuonne pyörälle. Sitten siinä on jalka eestäpäin. Tämän näköinen itse tehty lokasuoja. Siirrytäänpä tänne. Tuossa on täällä on pensahana VIP. Tuo punainen VIP. Tämä ei toimi. Sammutus. Penkki. Tässäpä se on. Ei kun ei. Sytytystulpan johto. Siellä menee tuo johto, mikä on tuossa. Se on tämä sammuttimen ja tuossakin menee joku johto tuossa. Eipä tässä. Sitten on tuossa ilmansuodatin. Imu. Klik. Ja klik. Rautajuttu. Joo, se on moro. Se oli siinä.